Tässä ASMR-videossa tehdään taas vähän ASMR-ääniä, niin kuin aina. Ja aloitetaan tästä suoraan. Multa ei tosiaan iltapalalta omena, niin mä käyn hakemaan nyt sen omenan. Mä en siis normaalisti syö iltapalaa, mutta nyt kun mä oon mun iso vaarilla, niin se leikkasi mulle mandariinia ja omenaa. Joo, niin syödään nyt omena tähän ASMRille. No niin, nyt lähtee omena ja saa nähdä miltä tää kuulostaa. Okei, siinä oli omena. No niin, jatketaan. Ei saakeli, toi valopalo näköjään loppuun täällä mun iso-isän luona. No tehdään sit hetki ihan pimeässä, eli muistakaa rauhoittua. Kello on tosiaan 12 yöllä, kun mä kuvaan tätä videota. No nyt se valo välkkyy, mitä ihmettä. Ja mä vaalin nyt taas silleen, että tehdään ASMR-video. Siis nyt se valo tekee jotain ääniä. Okei. Siis yhtäkkiä toi valohan tuli takaisin, en mä ymmärrä miten. Mut tosiaan, miten teidän päivä on mennyt? Miettikää sitä. Sanokaa vaikka ääneen, miten teidän päivä on mennyt. Muistakaa laittaa like, jos haluatte lisää näitä ASMR-videoita. Jos tosiaan tää on ensimmäinen ASMR-video multa, mitä te huomaatte ja näette, niin jos te haluatte lisää ASMR-videoita, niin mä oon tehnyt 2 edellistä ASMR-videota. Mä editoin tuon näytölle nyt näkyviin. Eli mulla on tosiaan tästä tämmönen boksi, ja nyt tehdään tällä boksilla vähän ääniä. Toi valo on siis niin jännä, se koko ajan välkkyy. Että onko se kamera pois tai on kamera päällä, niin toi koko ajan välkkyy. Mut ei nyt anneta se enää edetä, mä enää puhu siitä. Ja nyt lähtee ääniä tällä boksilla. Ja nyt irtaan boksia ja tällaista pientä kevyttä naputtelua. Meikö siellä just poliisiauto taustalla? Ei saakeli. Ja nyt no niin, eikö tää boksin naputtelu nyt riitä varmaan? Tosiaan, mitä teille kaikille kuuluu? Te voitte nyt miettiä päässänne, että miten teidän päivä on mennyt ja miten tämä ASMR toivottavasti rauhoittaa teitä. Kaikki on hyvin. Rauhoittaa teitä. Jos teillä on ollut vaikka stressiä, niin toivottavasti tämä video vie teidän stressin pois. Jos teillä on ollut vaikka unettomuutta, niin toivottavasti tämä auttaa teidän unettomuuteen tämä video. Ja nyt jatketaan vähän äänillä, eli YouTube jostain syystä muuten haluaa aina ottaa kommentit pois näistä mun ASMR-videoista, niinku mä en tiedä mikä se on, mut jos te haluatte vaikka kertoa minkälainen mun ASMR-video on, niin tulkaa sanoa jossain muualla. Nyt mä testaan, jos mä vähän kevyesti ja vähän puhaltelen tähän mikkiin, niin miltä se kuulostaa, lähdetään testaamaan nyt.
ASMRia silleen niinku samaan aikaan kun mä teen tän. No en mä tiedä mitä mä selitän. Mutta joo, tosiaan mulla on tässä tällainen kynä ja nyt testaan kynällä vähän naputtelua. Mä en tiedä yhtään miltä tää kuulostaa, mutta nyt testataan teille, vain teille. Keskittynyt ilme. Mä en tiedä siis yhtään miltä toi kuulosti taas kerran, mutta muistakaa rauhoittua, muistakaa rauhoittua. Ja valo meni taas, ei saakeli. Muistakaa rauhoittua, muistakaa rauhoittua. Muistakaa rauhoittua. Ja muistakaa rauhoittua, muistakaa rauhoittua. Nyt testaa vähän Lippiksen rummutusääniä, koska miksi ei? Tosiaan, jos olette menossa nukkumaan, niin tässä on teille hyvä esimerkki, mitä kannattaa tehdä tämän videon jälkeen. Nyt tää sellainen siisti leikkaus, että kaikki muuttuu pimeäksi nyt. Editoimisen taikaa. Tosiaan te ette varmaan enää näe mua, mutta hyvää yötä ja kiitos erittäin paljon, että katsoitte tämän ASMR-videon. Jos haluatte lisää ASMR-videoita, muistakaa laittaa se like videolle. Jaakaa tää video vaikka kavereille, jos koitte, että ASMR auttoi teitä jotenkin, tai jos tää oli jotenkin hyvä, niin sit mä teen lisää ASMR-videoita. Nähdään ensi videossa, se olisi Jekotin moro. No ei mä nyt oikeesti vielä mä menen nukkuu, kun mun pitää ottaa kamera pois päältä, eli hyvää